Huomenta ja tervetuloa tosiaan mun puolestakin. Olen, kuten Tuomas jo mainitsi, niin Mari Kleemola. Mä olen tuolla tietoarkistossa kehittämispäällikkö. Tällä hetkellä aikaisemmin olen hoitanut siellä moniakin eri tehtäviä, että mulla on ilo ja onni ollut työskennellä tämmöisen avoimen tieteen ja tieteen avaamisen, datan avaamisen parissa jo vuodesta 1999, eli siitä kun tietoarkisto on perustettu. Ja on, sanotaan näin, että vajaan parinkymmenen vuoden aikana niin paljon on tapahtunut, ja erityisesti nyt tämän ATT-hankkeen myötä niin ihan viime vuosina niin tämä on mennyt ihan kiitämällä eteenpäin, tämä avoimen tieteen ajatukset Suomessa. Mä tosiaan puhun ensin tietoarkiston palveluista. Tämä otsikko on tietoarkiston palvelut tutkijalle, mutta mehän palvellaan myös opiskelijoita ja opettajia, eikä tehdä kauhean suurta rajausta, jotain pieniä rajauksia, mutta suurin osa meidän palveluista on ihan verkossa saatavilla ihan kaikille, myös tavallisille kansalaisille. Mutta nyt mä fokusoidun ehkä vähän siihen tutkijapuoleen kuitenkin. Sitten kun mä oon puhunut nämä yleisasiat tietoarkiston palvelut tutkijoille, joka oli Arja Kuulaluumin osuus aluksi, sitten mä siirryn puhumaan Ailasta, eli tästä meidän lippulaivasta. Ehkä moni teistä on sen jo nähnytkin. Ja toi noin siinä, mä käytän sitten Hannele Kekman Koivuniemen kalvoja siinä osuudessa. Ja toi noin, luen ehkä suoraan paperista jonkun osan, mutta toi. Jos nyt aloitetaan tästä tietoarkiston palveluista. Mulla on tarkoitus puhua. Tässä on oikeastaan kolme kokonaisuutta, mistä mä aion puhua. Että ensin on ihan nämä meidän aineistopalvelut, semmoiset ihan perusjutut, mitä varten meidät on alun perin perustettu ja mikä on se meidän ydin. Ja siihen kiinteästi liittyy tietopalvelu ja neuvonta. Eli meiltä saa ihan henkilökohtaista palvelua ihan siihen omaan keissiin, kun on joku ongelma siinä oman tutkimuksen hallinnoinnissa tai siinä tutkimusaineiston hallinnoinnin suunnittelussa tai muuta, niin meiltä saa siihen ohjausta ja neuvontaa. Sitten meillä on erilaisia verkkoresursseja paljon, ja ne on tietenkin, kuten nimikin sanoo, niin siellä meidän verkkosivujen kautta käytettävissä ja käytännössä ihan vapaasti kaikille. Ja mä käyn lyhyesti ne läpi. Tämä on niin kuin tämä rakenne tässä. Ja tosiaan, niin kuin Tuomas sanoi, niin sitten tämän esityksen jälkeen kysymyksiä, tai jos on jotain ihan kiireellistä tai heti haluaa kommentoida, niin voi sitten hetikin sanoa, että mielellä otetaan kaikkia ideoita, kysymyksiä ja kommentteja vastaan. Tässä on tämmöinen meidän peruskalvo siitä, mitä me ollaan ja mitä me halutaan sanoa meistä yleensä johdatuksena tällaisissa tilaisuuksissa. Me ollaan siis sähköisen datan arkistoja ja säilyttäjä ja jakaja. Ja meillä on tämmöinen DSA-sertifikaatti, Data Seal of Approval. Eli meidät on, se on tämmöinen ensimmäisen tason arviointi tämmöisen luotettavan sähköisen säilyttämisen viitekehyksessä. Ja me oltiin ensimmäinen organisaatio Suomessa, kun tuon DSAn sai, että sillä lailla ollaan ollut edelläkävijöitä. Ja kuten sanottu, ollaan valtakunnallinen tehtävä täällä Tampereen yliopistossa ja palvellaan valtakunnallisesti ja itse asiassa kansainvälisesti. Eli meidän asiakkaista 10-15%, mitä se nyt lasketaan, niin tulee ulkomailta. Ja sitten Suomesta aika tasaisesti eri yliopistoista, tietenkin isoimmat yliopistot on niitä suurimpia organisaatioita, mistä tulee meillekin asiakkaita, mutta käytännössä kaikista suomalaisista yliopistoista ja tosi monet ammattikorkeakoulut on asiakkaina. Ja kuten sanottu, niin me suunnataan meidän palveluita tutkijoille, opettajille ja opiskelijoille korkeakoulussa ja vielä niin, että ne on enemmän suunnattu yliopistolaisille. Ja jos mä ajatellaan, että miten me tehdään meidän markkinointiin, niin se on nimenomaan yliopistotutkijoille paljon. Mutta myös menetelmäopettajille ja jonkun verran opiskelijoillekin, mutta se on ehkä enemmän sitten se opettajien kautta se opiskelijoille suunnattu. Ammattikorkeakoulupuolelle ei niinkään markkinoida palveluja, mutta ne on silti yhtä lailla käytettävissä. Varsinkin kaikki meidän vapaat verkkopalvelut, mutta myös aineistoja voi ladata. Ja kuten tuli jo mainittu, niin ollaan toimittu kohta 20 vuotta, että aika sillä lailla vakiintunut organisaatio ollaan jo. Me ollaan Suomessa tosiaan valtakunnallinen palvelu, sitten me ollaan Suomen palvelun tuottaja tämmöisessä eurooppalaisessa tutkimusinfrastruktuurissa, jonka nimi on SESTA, joka on tämmöinen yhteiskuntatieteiden tutkimusinfrastruktuuri. Ja meidän palvelut on saatavilla aika lailla yksi yhteen suomeksi ja englanniksi. Ja ruotsiksi meillä on kyllä verkkosivusto ja me arkistoidaan esimerkiksi ruotsinkielisiä aineistoja ja muita, mutta semmoista niin kuin esimerkiksi just katsoo meidän verkkosivuja, niin se ruotsinkielinen puoli on hyvin typistetty.
että suomi ja englanti on ne pääkielet, millä operoidaan. Jos miettii sitä, että kun me arkistoidaan aineistoa, niin on meillä kyllä muillakin kielillä, muistaakseni oliko espanjaksi joku ja jotain tämän tyyppistä. Se rajaus on siinä vähän se, että meidän täytyy jotenkin pystyä ymmärtämään se aineisto, koska meidän täytyy miettiä tietosuojaa ja muita asioita. Et siksi me ei voida esimerkiksi kiinan kielistä aineistoa ottaa, koska meistä ei kukaan osaa eikä meillä ole hirveästi resursseja palkata kiinan kielen kääntäjää sitten sitä varten. Ja tosiaan kaikki meidän palvelut on maksuttomia tutkijoille, opettajille ja opiskelijoille ihan yhtä lailla. Että sillä ei voi rohkeasti ja matalalla kynnyksellä ottaa yhteyttä, että ei tarvitse pelätä, että alkaa joku, että tulee lasku perässä. Ihan lyhyesti meidän toimintaa kaavioina. Mä palaan tähän sitten siinä Hannele Aila-esityksen yhteydessä. Mutta käyttöä on ja käyttäjiä on. Ja varsinkin nyt tämä aineistoportaali Ailan tulo, niin se oikeastaan kaksin, kolmen, moninkertaisesti niiden aineistojen lataamisen. Aikaisemminhan piti ihan paperilla lähettää lomake ja sitten me lähetettiin se data ja näin. Mutta nyt voi sinne kirjautua ja sieltä ladata suoraan koneelle. Ja se, miten paljon me saadaan tuolla oikeanpuolimaisessa kuviossa, on sitten, että kuinka paljon niitä aineistoja arkistoidaan vuosittain. Niin se on vähän riippuu vuodesta ja siitä, kuinka paljon me panostetaan siihen. Tässä näkyy selvästi, että jos me oikein panostetaan tähän, hankitaan, otetaan yhteyttä tutkijoihin, käydään jopa ihan työhuoneessa ja sanomassa, että nyt tämä olisi sellainen aineisto, että tämä pitäisi saada arkistoitavaksi. Sitten jos me panostetaan siihen, me saadaan enemmän. Jos me luotetaan siihen, että tutkijat ottaa yhteyttä, niin sitten me saadaan vähemmän. Tosin tämä tilanne on viime vuosina muuttunut, koska esimerkiksi Suomen Akatemia suosittaa niiden aineistojen arkistoimista ja sitten tämä avoin tiede, aate, on levinnyt, että koko ajan tulee enemmän tavallaan vapaaehtoisesti niitä datan avaajia. Mutta semmoinen 80-100 aineistoa vuosittain. Ja kun mä sanon aineisto, mä en tiedä teille kuulijoille, että saattaa olla ihan tuttu asia, mutta meidän tapauksessa aineisto tarkoittaa, tai data, ihan mitä sanaa käytetään milloinkin, niin on yleensä semmoinen tyypillinen yhteiskuntatieteellinen tai sen lähitieteiden data, siis kvantitatiivinen tai kvalitatiivinen aineisto, kerätty ihmisiltä haastattelemalla tai kyselemällä. Jos se on kvantitatiivinen, niin se on tyypillisesti SPSS-tiedosto. Voi olla toki muidenkin ohjelman muotoisia, mutta se tuntuu olevan yhteiskuntatieteilijöiden se ykkösohjelma. Ja sitten, jos se on kvalitatiivinen, niin se on yleensä ihan vaikka vain tekstitiedosto tai Word-tiedosto ja haastatteluliteraatioita tai tällaisia. Meillä on myös jonkun verran kuva-aineistoja ja tämmöistä, mutta ne päätyypit on siinä, että ne on semmoista havaintomatriisidataa tai sitten tämmöistä tekstiliteraatiodataa. Ja tosiaan nykyään ei enää, mutta vaikka 10 vuotta sitten meiltä aika paljon kysyttiin kirjoja ja artikkeleita ja sen tyyppisiä. Niin, mutta sitä ei onneksi enää kysytä, että nyt tiedetään, mitä tarkoitetaan datalla eri tavalla. Sitten mä halusin muistuttaa, että me tiedotetaan meidän toiminnasta. Tietenkin on meidän verkkosivut siellä koko ajan. Se voi käydä katsomassa, mitä kuuluu ja on, mutta sitten voi myös Facebookin kautta, Twitterin kautta tietoarkistoblogia kirjoitetaan. Ja sitten kerran vuodessa meillä ilmestyy tietoarkistolehti. Niitä oli tuolla ulkona jaossakin, jos ette ole vielä saanut, niin voitte sieltä ottaa. Ja siinä on sitten yleensä jonkun teeman mukaisesti koottu sellainen tiukempi tietopaketti meidän toiminnoista ja siitä, että miten me voidaan palvella tutkijoita. Ja sen saa, jos haluaa paperisen version, niin se voi ihan tilata meiltä. Se on maksuton, mutta se voi myös lukea verkossa. Sitten lyhyesti meidän ne perusjutut, eli aineistopalvelut. Ja niistä mä puhun kolmesta asiasta. Ensimmäinen on tämä pitkäaikaissaatavuus ja säilytys. Sitten on Aila, josta mä en oikeastaan puhu tässä. Mä puhun siitä sitten, kun mä oon Hannele, niin vähän myöhemmin. Ja sitten muutama sana noista meidän kansainvälisistä aineistopalveluista. Eli mitä se pitkäaikaissaatavuus nyt sitten tarkoittaa? Se on tietenkin se, että aineistoja ei kannata säilyttää, jos ei niillä ole jatkokäyttöä. Siis Ja kun me ollaan arkisto, niin me tietenkin ajatellaan, että se jatkokäyttö voi tapahtua vaikka vasta 100 vuoden päästä, mutta kuitenkin oletetaan, että se on jatkokäytettävissä. Että jos tutkija tulee meille ja sanoo, että tässä olisi tämmöinen aineisto, hän haluaa sen arkistoida, akatemiakin semmoista suosittaa ja vaatii, mutta kukaan ei koskaan saa käyttää sitä, niin kyllä me sitten sanotaan, että no ei me sitten sitä arkistoida ja katsotaan vastaan. Ja tämä on ihan tosi juttu, näitä tapahtuu, että halutaan täyttää se akatemian suosituksen kirjan, mutta ei kuitenkaan haluta avata sitä sitten sen enempää. Sitten tosiaan kyseessä on sähköiset aineistot, ja ne on yleensä tällainen niin kuin sähkösyntyiset aineistot, born digital. Me ei digitoida aineistoa, me on joskus ihan poikkeustapauksessa ja erillisten resurssien turvin niin digitoitu jotain pieniä aineistoja, mutta noin pääsääntö on se, että niiden pitää olla sähköisiä siinä kohtaa, kun ne tulee meille.
Sitten on muutamia semmoisia, usein kysytään, että onko meillä vaatimuksia sen aineiston laadun suhteen. Ja jos tutkija kysyy tätä, niin hän yleensä miettii, että kuinka tieteellisesti laadukas, sisällöllisesti laadukas se on. Ja meillä ei ole siihen sisällölliseen laadukkuuteen kriteereitä, koska se, mikä on yhdelle arvotonta, voi olla toiselle tosi arvokasta. Sen sijaan meidän kriteerit on tämän tyyppiset, että ne omistus- ja hallintasuhteet täytyy olla riittävän selkeät. Me ei voida ottaa aineistoa, josta ei tiedetä, että kuka voi päättää sen käytöstä, tai että jos siellä on taustalla joku tosi riitainen projektiryhmä, niin ei meidän kannata semmoisen ruveta käyttämään resursseja, että niitä sitten arkistoidaan. Ja joskus se voi olla itse asiassa mahdoton selvittää, että kuka semmoisen omistaa tai kenen on lupa sanoa, että voidaan arkistoida tai antaa lupa jatkokäyttöön. Niin tämä on aika usein itse asiassa vielä ongelma, mutta varmasti ajan myötä tämä paranee tämä tilanne. Sitten aineistossa pitää olla riittävästi dokumentaatiota. Jos se on havaintomatriisi, niin kyllähän siellä meidän täytyy tietää, että mikä muuttuja on kyseessä. Jos muuttujen nimet on V1, V2, V3 eikä mitään muuta tietoa, niin se on niin kuin merkityksetön, se on ihan tyhjä, yhtä tyhjän kanssa. Eli semmoista me ei voida ottaa. Et pitää olla sitä dokumentaatiota. Sen sijaan dokumentaatio ei tarvitse olla niin kuin viimeisen päälle metadataa eikä missään tietyssä formaatissa, vaan sen kun vaan toimittaa meille vaikka Word-tiedostoja tai tekstidokumentteja tai kirjoja tai artikkeleita tai kopioita niistä, missä se aineisto on kuvailtu ja ne asiat, niin me kyllä koostetaan sit siitä semmoinen niin kuin pitkäaikaissäilytyskelpoinen metadata, sen tyyppinen, mitä Ailassa ja siellä aineistoluettelossa näkyy. Mutta kuitenkin se pitää olla jossain. Ja tämä on aika tyypillinen mun mielestä ainakin yhteiskuntatieteiden puolella, että just niin, että on olemassa se datatiedosto ja sitten siihen on erinäköisiä Word-dokumentteja tai ihan paperilla käsinkirjoitettuja dokumentteja, jotka dokumentoissa on ihan hyvin, mutta sitten tarvitaan me tietoarkisto siihen, että me tehdään siitä se sähköisesti säilytettävä metadata, jota voi myös hyödyntää sitten muualla. Sitten se aineiston täytyy olla teknisesti riittävässä kunnossa, että meillä ei ole resursseja. Se, että jos se on, että tässä on tämä läppäri ja se aineisto on siellä, mutta salasana on ohukassa ja ehkä kova levykin on vähän rikki tai jotain, niin me ei voida ruveta sitä kaivamaan sieltä. Samoin kuin se tiedosto pitää saada auki. Kyllä meillä ihan semmoisia IT-velhoja on töissä, että kyllä me ihan aika hankaliakin tapauksia on saatu auki. Ja sitten jos nyt miettii, että suurin osa meidän aineistosta edelleen tulee yhteiskuntatieteilijöiden puolelta, niin siellä harvoin on ihan IT-eroja ne tutkijat, eikä tarvikkaa olla. Että vaikka se tutkijalle tuntuisi hankalalta saada se tiedosto auki, niin meillä se ehkä sitä aukeakin kuitenkin ihan näppärästi. Ja sitten kaikki muut lainsäädännölliset edellytykset pitää olla kunnossa, ja tässä nyt tärkein on varmaan tuo tietosuojakysymykset ja se, että minkälaista henkilötietoa se aineisto sisältää, niin ne me tsekataan sitten tietoarkistossa ja yhdessä tutkijan kanssakin. Mutta tosiaan nämä on niin kuin tämän tyyppisiä edellytyksiä, että millä se aineisto voidaan meille arkistoida. Mutta se, että mikä se sisällöllinen tai tieteellinen merkittävyys on, niin me ei arvioida sitä, että se ei ole niin kuin kuulu meille. Sitten mainitsen Ailan ihan vaan senkin takia, että jos joku jälkikäteen lukee näitä slaideja, niin sitten muistaa, että meillä on tämä Aila-palvelu, mutta tästä en puhu enempää, koska siitä on sitten se oma esitys. Sitten mä haluaisin kertoa vähän meidän kansainvälisistä aineistopalveluista. Eli ne aineistot, mitä me arkistoidaan itse ja säilytetään ja jaetaan, niin ne on tietenkin käytännössä joko ihan suomalaisia aineistoja tai sitten suomalaisten tutkijoiden keräämiä aineistoja, vaikka ne olisi ihan Suomesta kerättyjä. Mutta sen lisäksi meidän verkkosivuilla on paljon tietoa muista kansainvälisistä aineistoista, tämmöisistä aineistosarjoista. Ja niillä on sitten jokaisella, me on lyhyesti kuvailtu ne tuolla, ja niillä on jokaisella sitten omat proseduurit, miten niitä aineistoja saa. Nämä ei näy tietenkään Ailassa, koska Ailassa on vain ne meidän omat aineistot. Ja jos näihin aineistoihin tulee jotain kysymyksiä, niin meidän tietopalvelu mielellään auttaa, mutta me ei sinänsä jaella näitä aineistoja. Me ollaan myös jäseninä SESTassa, niin kuin mä jo mainitsin, eli SESTan, eli näiden eurooppalaisten data-arkistojen aineistot on saatavilla. Joskus ne pitää tilata meidän kautta, useimmiten ne voi suoraan downloadata näistä SESTan jäsenarkistoista. Se vähän vaihtelee. Jos on ongelmia, niin edelleen voi ottaa yhteyttä meidän sinne asiakaspalveluun ja siellä kyllä haetaan tietoa ja aineistoja. ICPSR haluan mainita erikseen. Se on Michiganin yliopiston yhteydessä toimiva tämmöinen maailman suurin yhteiskuntatieteellinen data-arkisto. Ja tietoarkisto on sen jäsen ja sitä kautta kaikilla suomalaisilla yliopistotutkijoilla ja opiskelijoilla on oikeus ladata ICPSR-aineistoja. Sinne joutuu kirja luomaan oman käyttäjätunnuksen
ja kirjautumaan sinne ja rekisteröitymään, ja sitten sieltä, mutta sieltä saa suoraan koneelleen sitä dataa, ja siellä on ihan valtavat määrät, siis kymmeniä tuhansia datasetteja. Että jos kaipaa semmoista vertailuaineistoa Suomen dataan, tai sitten jos mietin opiskelijoita, niin siellä on esimerkiksi aika hyviä tämmöisiä pitkittäisaineistoja, mitä meillä on sitten taas vähemmän, niin ne käy tosi hyvin opiskelutarkoituksiin sitten. Että sitä se kannattaa pitää mielessä, että tämmöiset valtavat datavarannot on sitten saatavilla. Sitten tässä on mainittu muutama muu, toi ISSB on semmoinen vuosittainen survey, jonka tietoarkisto on siinä jäsenenä ja maksaa sen aineistonkeruun Suomessa. Sitten on LIS, on tämmöinen tulojakoaineisto, yhdistetty eurooppalainen, lähinnä taloustieteilijät käyttää. Tietoarkisto toistaiseksi ainakin maksaa sitä Suomen jäsenmaksua, mutta se on, siihen on tulossa isot korotukset ensi vuonna, että se on, niin kuin, sitä täytyy miettiä, että pystytäänkö me jatkamaan sitä. Ja sitten on European Values Study, iso tai osa kansainvälistä tätä World Values Surveytä, tai miten heidän suhteensa menee, mutta kuitenkin käytännössä samaa blokkiin, niin siinä me ollaan mukana Kirkon tutkimuskeskuksen kanssa ja Suomen Gallupin kanssa tekemässä sitä Suomen aineistoa, että se on tämmöinen survey. Sitten se on ihan Ailasta, löytyy sitten se Suomen aineisto. Se oli lyhyesti meidän aineistoista, ja tosiaan jos nyt tulee jotain kysymyksiä tai myöhemmin, niin hyvä, tai sitten voi ottaa aina yhteyttä meidän asiakaspalveluun. Ei ainakaan vielä. Niinpä mä jatkan tässä tietopalvelua ja neuvontaa. Mä oon vasta kolmasosa tästä ensimmäisestä, mä en tiedä kuinka paljon aikaa mä käytän, että sanotaan sitten toi näin. Vielä on, hyvä. Tämä on tullut tässä ehkä jo aikaisemminkin sanottu, että meihin voi ottaa yhteyttä, sanonpa sen nyt vielä uudelleen. Eli me annetaan tietopalvelu tietenkin niistä aineistoista, mitä me on arkistoitu. Ja sitten me annetaan aineistohallinnan ohjeistusta ja neuvontaa. Ja tämä aineistohallinnan ohjeistus ja neuvonta on semmoinen selkeästi kasvava tarve tutkijoiden parissa. Että koko ajan meille tulee enemmän kysymyksiä tähän liittyen. Ja oikeastaan tuohon seuraavaan, eli tuohon aineistojen etiikkaa ja juridisia kysymyksiä koskeviin juttuihin. Eli näin, esimerkiksi mitä tuo EU:n tietosuoja-asetus tullessaan. Ja meillä ei ole vielä siihen vastausta, mutta tämä on niin kuin selkeästi asia, joka tutkijoita kiinnostaa ja syystäkin. No sitten me annetaan tietopalveluja ja neuvontaa tämmöisistä sähköisten aineistojen pitkäaikaissäilyttämiseen liittyvistä kysymyksistä. Tämä on sen tyyppistä, että tutkijat harvoin kysyy tätä, mutta muut organisaatiot sitten kysyy näitä neuvoja enemmän. Ja sitten me tehdään esittelyitä ja koulutusta. Ja jos mä ajattelen esittelyitä, niin tyypillinen on sellainen, että me mennään vaikka menetelmäkurssille puhumaan tietoarkiston palveluista. Eli jos toi noin kurssin opettaja haluaa, niin me tullaan ja aika lailla maksutta. Tietenkin jos se on vaikka Lapin yliopistossa, niin totta kai sinnekin mennään mielellään puhumaan, mutta sitten yritetään saada siihen kylkeen joku muukin tapaaminen, ettei vaan puolen tunnin puheenvuoron takia lähetä sinne asti. Mutta jos ajatellaan, että ollaan täällä Etelä-Suomen alueella, niin me aika paljon käydään muutenkin erilaisissa seminaareissa ja tapaamisissa ja muissa, niin silloin yleensä niiden yhteyteen saa helposti semmoiset, että mennään vaikka just puhumaan perustutkinto-opiskelijoille menetelmäkurssille, niin tietoarkiston palveluista. Ja koulutus me annetaan, meillä on tällä hetkellä semmoista Suomen Akatemian FIRI-infrastruktuurirahoitusta, jonka puitteissa me annetaan tämmöistä datahallinnan koulutusta, ja ollaan sitä suunniteltu, ja sitä on annettu esimerkiksi jatko-opiskelijoille lyhyempiä ja pidempiä kursseja pidetty. Että toi näin. Ja silläkin on selvästi enemmän ja enemmän tarvetta sen tyyppiselle asialle koko ajan. Se oli lyhyesti niistä tietopalveluista. Siitä oli vain yksi slaidi, vaikka se on oikeasti iso osa meidän työtä. Ja se on selkeästi sellainen osa, jota tutkijat arvostaa ja tarvitsee. Että vaikka meillä on paljon verkkoresursseja, niin kuin kohta näette, ja siellä on paljon ohjeistusta ja neuvontaa, ja sitten ne kysymykset, varsinkin tuohon aineiston elinkaaren hallintaan liittyen ja sitten niihin tietosuojaan liittyviin asioihin, niin ne on niin aineistospesifisiä, että ne yleiset ohjeet ei vaan niin kuin riitä siihen, että pääsisi eteenpäin siinä asiassa. Meidän tärkein verkkoresurssi tavallaan on tietenkin meidän oma verkkosivusto, tämä pääsivusto, tämä on uusiutumassa, nyt just suunnitellaan sitä, että jos käytte meidän verkkosivuilla ja siellä on jotain, mikä toimii hyvin tai jotain, mikä on niin kuin ihan surkea, en löydä jotain asiaa, niin ottakaa yhteyttä Tuomakseen, joka meillä vetää tätä verkkosivu-uudistusta, ja antakaa palautetta, koska nyt on niin kuin, tosiaan toivotaan sitä palautetta, että saadaan sitten niistä uusituista sivustoista paljon toimivammat. Mutta kuten sanottu, koska meillä on valtakunnallinen palvelu, niin me pyritään koko ajan, koko vajaa 20 vuotta on pyritty siihen, että kaikki tieto olisi verkossa, että se olisi tasapuolisesti kaikkien saatavilla Suomessa, ja tosiaan se on myös suurin osa ihan englanniksi, ihan yksi yhteen suomenkielisen sivuston kanssa, että se on sillä saatavilla, ja ruotsiksi on sitten typistetyt sivut.
Mä käyn tässä lyhyesti läpi meidän tärkeimmät muut verkkoresurssit, eli aineistohallinnan käsikirjan, menetelmäopetuksen tietovarannon, pohtivan eli politiikan ohjelmien tietovaranto, tekstien joo, ja demokratiaindikaattorit palvelut. Niistä on tässä vähän kuvakaappauksia, me en niihin sen syvemmin mene, mutta haluan vilauttaa niitä ja voitte sitten käydä verkossa katsomassa, että mitä ne on, kuten sanottu, ne on siellä avoimesti ja maksutta saatavilla. Eli tämä aineistohallinnan käsikirja on semmoinen tuote ja osa, jota me on pystytty, jonka tarve me havaittiin jo useampi vuosi sitten, ja sitten me vuonna 2010 saatiin, alkoi semmoinen projekti Suomen Akatemian infrastruktuurirahoituksesta, saatiin viisivuotinen projektirahoitus 2010-2015 vuosille, jonka osana oikeastaan tätä ruvettiin sitten kunnolla tekemään, ja on saatu tämä hyvään kuntoon, mutta jatkuvasti päivitetään. Eli tässä on lyhyesti käyty läpi nämä aineiston elinkaaren eri vaiheet, ja tämä näkökulma on tietenkin tämmöinen yhteiskuntatieteellisen aineiston, niin kuin mä kuvasin äsken, niin semmoiset datamatriisit ja tekstiaineistot, se on se meidän tulokulma siihen, mutta monet näistä asioista on kyllä ihan niin kuin yleispäteviä, on se sitten minkälainen sähköinen aineisto tahansa tai miltä tieteenalalta tahansa, että tämä on ehkä vähän keinotekoista monesti tämmöinen tieteenalarajaus. Itse asiassa sekin on keinotekoista, että on mukaan kvantitatiivinen aineisto ja kvalitatiivinen aineisto, totuus on jotain ihan muuta, mutta ne on semmoisia yksinkertaistuksia, jotka auttaa eteenpäin sekä tämmöisessä esittelyssä että tutkijoiden kanssa puhumisessa. Tässä on pari-kolme slaidia tästä, missä näkyy nämä eri osat, mutta täällä siis ihan ensin aloitetaan siitä, että miksi pitäisi hallita sitä aineistoa. Sitten kerrotaan, että mitä siihen suunnitteluun kuuluu, minkälaisia sopimuksia oikeuksia on. Tutkittavien informoinnista on ihan oma osuutensa, koska se on niin kuin tässä ihmistieteessä niin suuri juttu. Ja siihen on olemassa valmiita malleja ja niitä on koottu tänne näin ja ollaan tehty. Sitten meillä on osuus tiedostoformaateista ja ohjelmistoista, joka on vähän suppeampi, koska tähän on olemassa paljon muitakin verkkoresursseja kuin meidän, mutta se on kuitenkin hyvä tuoda esille. Sitten me puhutaan täällä kvantitatiivisen datan käsittelystä, eli me toivotaan, että kun tutkijat, jos ne noudattaisi edes jotenkin näitä ohjeita tai näitä suuntaviivoja, niin sitten se data, mikä tulisi arkistoon, niin meidän ei tarvitse sille paljon mitään tehdä. Nyt me joudutaan aika paljon vielä muokkaamaan sitä dataa, joka tuodaan, että just esimerkiksi lisäämään sitä metadataa, niitä muuttujien nimiä ja muuta, ja sitten tietenkin se tietosuoja-asiat tarkistetaan ja vähän muutakin. Ja sama koskee kvalitatiivisen datan käsittelyä, me annetaan siihen semmoisia ohjeita eteenpäin. No sitten tunnisteellisuudesta ja anonymisoinnista on itse asiassa isot pätkät, ja vaikka tästä me on yritetty ohjeistaa tätä aika hyvin, niin kuten sanottu, niin nämä on sellaisia asioita, jotka on niin aineistokohtaisia usein, että tämä yleinen ohjeistus ei sitten välttämättä riitä, ja sen takia se meilläkin näkyy siellä tietopalvelupuolella tämmöisenä, että kyselyjä tulee paljon, varsinkin silloin, kun on Suomen Akatemian haku käynnissä tai nyt, kun on Horizon 2020 haut käynnissä, niin sitten se joskus joutuu odottamaan sitä vastausta. Normaalistihan meillä on semmoinen periaate, että 2 työpäivässä vastataan, ja usein pystytään antaa se lopullinenkin vastaus tavallaan 2 työpäivässä, mutta joka tapauksessa, että reagoidaan siihen 2 työpäivässä, mutta kuten sanottu, niin sitten joskus on ruuhkaa siellä, kun on vaikeita kysymyksiä. Sitten täällä on osuus aineiston kuvailusta ja metadatasta, eli ohjeita siihen, että mitä asioita kannattaa kuvailla. Ja jos haluaa oikein niin tehdä hienosti, niin sitten tekee oikein metadataa, joka on siis rakenteistettua dokumentaatiota. Dokumentaatio, kuten mä aikaisemmin kuvailin, voi olla ihan mitä vaan, sitä käsikirjoitettu tai mitä vaan, niin se on dokumentaatiota. Ja me ollaan siitäkin iloisia. Sitten jonkun verran me täällä sanotaan fyysisestä säilytyksestä, mutta siitäkin tämä on aika suppea osuus, koska on olemassa muita resursseja siihen, niin me kyllä viitataan niihin sitten. Ja sitten meillä on malliesimerkkejä sanastoja, ne on vielä omana koottu tuonne omaksi osakseen. Ja tosiaan tätäkin kehitetään koko ajan. Tämä on saatavilla, ei ihan yksi yhteen, mutta aika laajasti englanniksi myös. Se oli aineistohallinnan käsikirjasta. Sitten meillä on tämmöinen, itse asiassa meidän ensimmäinen tämmöinen iso tietovaranto ja verkkoresurssi, joka on tehty ja tullut hyvin tarpeeseen. Taitaa olla meidän käytetty verkkoresurssi edelleen. Ulkoasu on ehkä jäänyt vähän jälkeen ajasta, mutta tuo sisältö on edelleen ihan täyttä rautaa. Ja asiakkaat on ollut tähän sitä tosi tyytyväisiä. Tämä on siis suunnattu enemmän opiskelijoille, sanotaan maisteriopiskelijoille, graduntekijöille ja niin. Että mutta kyllä mä tiedän, että täällä jotkut tutkijatkin käy lukemassa artikkeleita.
On erikseen niin kvantitatiivisten menetelmien tietovaranto ja kvalitatiivisten menetelmien tietovaranto. Ja toi kvantimotvi on ehkä vähän laajempi, mutta molemmat on kyllä aika laajoja ja selkeitä ja semmoinen aika perustason opas tämmöiseen tutkimusmenetelmiin, ja sitten siellä on linkkejä meidän aineistoihin, joita voi käyttää sitten siellä harjoituksissa. Et esimerkiksi tuolla kvantimotvissa on ihan SPSS-harjoituksia, joita voi tehdä tai teettää opiskelijoilla. Ja sitten tähän, josta lyhyesti Tuomas jo mainitsikin, eli pohtiva poliittisten ohjelmien tietovaranto. Tämäkin on aika iäkäs tietovaranto meillä. Ja tänne on kerätty tämmöiset erilaiset poliittiset ohjelmat. Tuomas osaa varmaan sanoa aika pitkältä ajanjaksolta. No sieltä 1800-luvulta alkaen, niin ehkä nyt 2012 vuoteen, niin se tullaan päivittämään. Joo. Eli 1800-luvulta alkaen, ja nämä on ihan täällä teksteinä, eli niihin voi tehdä hakuja. Voi vaikka katsoa, että mitä ne puolueet tulikaan sanoneeksi koulutuksesta. Sitä voi kyllä katsoa muualtakin, mutta myös täältä, ja voi katsoa, että mitä ne on sanonut 1800-luvulta alkaen koulutuksesta. Ja kuten Tuomas sanoi, niin tämä ulkoasu vähintään tullaan uusimaan, varmaan myös muut toiminnallisuudet. Tämä on itse asiassa opiskelijaprojektina täällä Tampereen yliopisto tuolla tietojen käsittelytieteessä, tämän uudistaminen. Ja sitten vielä meillä on olemassa tämmöinen Suomen vaalitutkimusportaali, ja me taas ei sitä vaalitutkimusportaalia ylläpidetä, mutta meillä on siellä on tämmöisiä demokratiaindikaattoreita saatavilla, niin ne on tietoarkiston tuottamia, ainakin toistaiseksi. Ja siellä ne perustuu aika pitkälti semmoisiin aineistoihin, mitä meillä on arkistoitu, niin niitä on tässä, ja siitä on olemassa Suomen demokratiaindikaattorit kirjakin muutaman vuoden takaa, että jossa meidän johtaja Sami Bori, oliko nyt pääkirjoittaja, mutta yksi kirjoittaja kuitenkin. Eli toi noin. Aika paljon meillä on kaiken näköistä verkkoresurssia ja muuta sen meidän ihan perustoiminnan ohessa. No, tämä oli oikeastaan se, mitä mä olin ajatellut sanoa näistä meidän palveluista. Että ennen kuin mä siirryn Ailaan ja muutun Hanneleksi, niin toi noin, jos teillä oli jotain kysymyksiä tai kommentteja, niin mielellään vastaan ja kuulen kommentteja. Täältä siinä vaiheessa, kun joku vain nostaa kädeksi. Yksi. Hei, mä oon Heidi Laine ja täällä ohjelmassa puhujana myöhemmin yhteiskuntahistorian alan tutkija, jatko-opiskelija Helsingin yliopistossa, ja kysyisin, että minkä verran tietoarkistossa on tunnisteellista aineistoa talletettuna. Ja sitten toinen kysymys, puhuit siitä, että miten suomalaiset tutkijat pääsevät tietoarkiston kautta käsiksi ulkomaisiin aineistoihin, mutta entäs sitten toisinpäin, minkä verran on liikennettä suomalaisiin aineistoihin? Eli kysyykö se tunnisteellista aineistoa? Joo. Käytännössä meidän aineistot, ne mitkä on arkistoitu, on anonymisoituja. Että tämä on se tietosuojalain tulkinnan mukainen asia, että me ei voida jakaa eteenpäin tunnisteellisia aineistoja. Ja sitten toinen oli, että miten toistapäin, eli siis, että kun meidän kautta tai se, että me ollaan jäseninä jossain, niin suomalaiset tutkijat pääsee noihin kansainvälisiin aineistoihin, niin yhtä lailla meidän aineistot on käytettävissä maailmanlaajuisesti. Että jos mä mietin, niin Japanista asti on tullut aineistopyyntöjä, mutta on tullut myös Chilestä ja varmaan jostain muualtakin, mutta tavallaan se keskittyy tietenkin, että suomalaiset on noin 80% asiakaskunnasta ja se loppu, niin suurin osa on Euroopasta ja Pohjois-Amerikasta ja vielä Yhdysvalloista. Mutta että on Afrikasta ei ole tullut yhtä aineistopyyntöä tämän vajaan parinkymmenen vuoden aikana, mutta muuten, että joo, kyllä se vie niin kuin sitä suomalaista dataa maailmalle, ja mehän käännetään aineistot englanniksi, siis kvantitatiiviset aineistot englanniksi silloin, kun niitä joku tilaa, kvalitatiivisia aineistoja ei ymmärrettävästi, niin ei käännetä sitten. Että. No esit. Se on sitten vaikea vai? No, eikö se on se sama kysymys oikeastaan, mikä Heidi asettikin, mutta voisitko sä muutamalla sanalla ehkä lähestyä siitä näkökulmasta, mitä avoin tiede tai avoin data tarkoittaa tämmöisten yhteiskuntatieteellisten sinällään arkaluontoisten, ei nyt niin kuin
hyperarkaluonteisesti, mutta tunnisteellisesti lähtökohtaisesti aineistojen niin kuin näkökulmasta, mitä se niin kuin tarkoittaa? Tämä on hyvä kysymys. Jos mä mietin sitä, että puhutaan avaamisesta, niin silloin usein oletetaan, että aineisto on vaikka suoraan verkossa saatavilla sellaisenaan, ja ehkä vielä jopa niin, että siihen voidaan koneellisesti jonkun rajapinnan kautta mennä kiinni ja saada se käyttöön, niin sehän ei ole meillä tilanne. Eli kun me avataan dataa, niin me avataan se AILAan, ja AILAan pääsee ne, jotka kirjautuu ja rekisteröityy. Me tiedetään, ketkä ne asiakkaat on, muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta, mä palaan niihin tuossa AILA-esityksessä. Eli tavallaan, vaikka meidän aineistossa ei ole tunnisteita, että jos siellä vaikka tutkija on jättänyt sinne henkilötunnisteen tai me poistetaan ne, niin ne on kuitenkin sellaisia, että jos kun ne on vaikka SERV-aineisto, siellä on pieneltä paikkakunnalta ollut vastaajana kampaaja ja ollut 5 lasta, niin ihmisethän on periaatteessa tunnistettavissa silloin. Niin sen takia ne meidän aineistot ei ole siinä mielessä täysin avoimia, että ne olisi tuolla noin vaan saatavilla, tai suurin osa ei ole, osa on. Ja että meidän näkökulmassa, ja varmaan aika paljon ihmistieteissä on sama juttu, että aineiston avaaminen on sitä, että se tarjotaan tutkijayhteisön käytettäville tietyillä ehdoilla, tai tiedeyhteisön käytettäville. Ja siis tämä unohtuu usein, tämä aineiston avaamisen näkökulma näistä puheista, vaikka se on nyt voimakas liike ja muuta. Mutta jos ajatellaan tietoarkistoja, tämmöisiä yhteiskuntatieteellisiä data-arkistoja, niin ne on ollut ihan ensimmäisiä maailmassa, jotka on ruvennut sähköisiä aineistoja tallettamaan ja jakamaan niin kuin eteenpäin tutkijaryhmät, ettei ne olekaan vaan mulle, vaan että annetaan niitä muillekin. Ja tämä alkoi joskus 40-luvulla jo. Ensimmäiset tämmöiset isot data-arkistot, niin kuin ICPSR, brittien data-arkisto, saksalaisten data-arkisto, ne on 50-60-luvulla perustettuja. Suomi on ollut ihan jälkijunassa tässä, että vuonna 1999 vasta tuli tietoarkisto. 70-luvulla sitä jo ehdotettiin. Mun mielestä Erik Allard ja kumppanit on yrittänyt akatemialle viedä tätä ajatusta ja muualle, mutta se on tyrmätty silloin täysin, että ei tuommoista niin kuin ruveta tekemään. Ja sitten se oli sen parikymmentä vuotta jäissä, kunnes sitten vuonna 1999 tämä saatiin ihan käytännössä niin kuin viimeisenä eurooppalaisena maina. On Suomen jälkeen on tullut vaikka Liettua tai muut tällaiset, jotka on sitten ihan muista syistä avautunut vasta myöhemmin. Mutta joo, että kyllä me niin kuin avataan dataa ja on sitä tehty jo aika kauan. Mutta tiettyjä rajauksia, jotka tulee lainsäädännöstä, niin täytyy olla. Sarilla. Ehkä mä olen Sari Räisinen ATT-hankkeesta. Mä olisin kysynyt sitä, että kun meillä on nyt tämä yhteiskuntatieteellinen tietearkisto, ja sitten sanoit, että se tavallaan niin kuin painottuu näihin enimmäkseen yhteiskuntatieteisiin, oletteko te laitumassa nyt terveystieteen alueelle myöskin? Ja sitten mä niin kuin ajattelin semmoista, että tarvitaanko me niin kuin lisää niin kuin eri alojen data-arkistoja, vai että jos mietitään niin kuin avointa tiedettä ja datan jakamista, niin onko meillä tavallaan riittävästi palveluita, vai pitäisikö meidän perustaa uusia palveluita, vai mikä on niin kuin teidän näkökulma? No, kiitos. Taas hyvä kysymys toi. Ensin siihen meidän fokukseen, eli kun meidät on perustettu yhteiskuntatieteellisenä tietoarkistona, ja nyt meillä on tosiaan käynnissä akatemian rahoittama infrastruktuurihanke, jossa selvitetään niitä edellytyksiä, joilla me voitaisiin laajentaa meidän palveluita myös niin kuin terveystieteille ja humanistisille aloille soveltuvin osin. Tai se on niin kuin mietinnässä, että minkälainen palvelumalli se voisi olla, koska loppujen lopuksi kyse on aina rahasta. Ja siis jos mä mietin, että ne aineistotyypit, mitä me nyt arkistoidaan, niin se, kun mä sanoin aikaisemminkin, että se tieteenala raja on jo keinotekoinen, onhan meillä yhteiskuntatieteen lisäksi jo nyt kasvatustieteellisiä, terveystieteellisiä aineistoja ja muuta, kunhan ne on sen tyyppisiä, että ne sopii siihen meidän profiiliin, eli ne on tämmöisiä kyselytyyppisiä aineistoja, ihmisiltä on haastateltu ja kyselty asioita ja se on jonkun näköinen tiedosto. Mutta se, että mun mielestä meidän kokemus osoittaa sen, että kyllä on tosi paljon tarvetta tutkijoille näille tukipalveluille. Että Tuomas jo viittasi siihen, että nyt on käynnissä YT-neuvotteluja ja tukipalveluja ajetaan alas, mutta se on aikamoinen viidakko esimerkiksi ihan vain tutkimusdatan hallinta. Ja jos silloin varsinkin ne kysymykset menee äkkiä vaikeaksi, kun se on tutkimusdataa, joka on kerätty, että se kerätty ihmisiltä ja se koskee niitä ihmisiä, niin se laki pykälä viidakko on aikamoinen. Nyt tulee EU:n uusi tietosuoja-asetus, josta ei vielä tiedetä. Se on ainakin seuraavat 5 vuotta on varmaan ihan myllerrystä ja semmoista niin kuin sen linjausten vetoja. Että kyllä meillä näkyy se, että tutkijat arvostaa ja tarvii sitä ihan tavallaan tämmöisten teknisten palveluiden, mitä mä oon tässä esittänyt, AILA ja muut, niin lisäksi myös sitä ihan semmoista henkilökohtaista palvelua niihin ongelmiin, mitä heillä on. Ja niitähän ei Suomessa ole sitten oikein sen tyyppisiä palveluntarjoajia, että, ja tietenkin se osaaminen on ihan hyväkin, että sitä keskitetään, koska ei voi ajatella, että joka yliopistossa olisi yksi, joka tietäisi kaiken, että Suomi on kuitenkin pieni maa.
että tämän tyyppiset tukipalvelut kannattaisi olla valtakunnallisia. Ja sitten taas se, että kyllä tieteenaloilla, vaikka tieteenalan rajaukset on keinotekoisia, niin kyllä niillä on eroja. Että on se nyt vähän eri asiat, jos on joku fysiikan aineisto ja kerätään jollain, tai sitten että se on tämmöinen ihmistieteellinen aineisto, niin mä voisin kuvitella, että meillä voisi olla yksi valtakunnallinen keskus, jossa olisi eri ihmisiä eri aloilta, ja koska ne monet palvelut, niin kuin nytkin ATT-hankkeessa on rakennettu semmoisia yhteisiä palveluja, niin ne tekniset ratkaisut voi olla ihan yhteisiä, niin, ja sitten esimerkiksi nämä pitkäaikaissäilytyksen ratkaisut, niin kannattaakin olla valtakunnallisia. Vastaisiko tämä? Joo, vielä yksi kysymys tuli mieleen. Ilmeisesti yhteiskuntatieteellisessä arkistossa on vain tekstimuotoista dataa ja numeerista, niin kuin kvantitatiivista dataa, mutta entäs audio- ja videotiedostot, onko semmoisia mahdollista tallentaa? Jos ei, niin onko keskustelua, mainitsit, että pohditaan niin kuin tämän palvelun laajentamista, niin onko keskusteltu audion ja videon tallentamisesta ja miten sitten näihin liittyvät henkilötietosuojakysymykset, kyllä, onko esimerkiksi kasvot? Kyllä, sä oikeastaan vähän niin kuin vastaat oman kysymykseen siinä, että kyllä me teknisesti ei olisi mitään ongelmaa tallettaa audio ja video. Me tiedetään, miten me se tehtäisiin, meillä on jo jokunen, mutta me ei erityisesti niitä ei markkinoida sitä palvelua, eikä me oikeastaan sitä voida kauheasti markkinoidakaan, koska niiden anonymisointi on käytännössä mahdotonta. Tai sitten se on niin kallista, että siihen ei kannata ryhtyä, että ei ole. Se rajoittaa tosi paljon sitä. Ja näitäkin me nyt selvitellään tässä FIRI-rahoitusta saaneessa hankkeessa, joka päättyy vuonna 2017. Että nämä on niitä isoja kysymyksiä. Joku koti näillekin aineistoille pitäisi löytää. Sitten jos mä mietin, niin meillähän on kielipankki, jossa on tietyn tyyppistä videoaineistoja. Jotkut aineistot, joita on tarjottu meille, niin onkin sitten loppujen lopuksi päätynyt kielipankkiin, ja sekin on ihan hyvä ratkaisu. Mutta nämä, joo, me pohditaan näitä. Joo. Joo, tuli semmoinen kysymys mieleen, että entäs tämmöiset sosiaalisen median aineistot, esimerkiksi Twitteristä kerätyt aineistot ihmisistä niin, tai Facebookista, niin voiko tällaisia aineistoja arkistoida? Edelleen hyvä kysymys ja semmoinen, joka meilläkin tietopalvelussa esitetään usein, koska näitähän voi kerätä ja käyttää tutkimuksessa. Mutta se ongelma tulee siinä kohtaa, jos haluat sen jakaa jollekin muulle. Tällä hetkellä se on niin epävarmalla pohjalla tämä, että meillä on esimerkiksi tietosuojavaltuutetun toimiston kanssa keskustelut käynnissä koko ajan. Tämä ei ole siinä fokuksena, mutta se on siellä mukana. Eli tällä hetkellä me ei oteta sellaisia aineistoja. Meillä on meillä joku, joka on anonymisoitu joskus, mutta noin yleisesti ne on sitten aika hankalia, niin me ei... Voihan sitä tarjota meille, mutta aika usein se vastaus on sitten, että ei voida ottaa. Mutta nämä on isoja kysymyksiä ja varmaan niin kuin sellaisia, jotka pitää aika lähitulevaisuudessakin ratkaista jotenkin nämä linjaukset. Täältä tuli etäyhteyden kautta Mikaelilta kysymys, eli miten kuva-aineistot sitten on? Joo. Kuva-aineistossa on vähän sama juttu, että jos niissä on niitä henkilöitä, jotka on tunnistettavissa, niin sitten se on ongelmallista. Mutta meillä on jonkun verran kuva-aineistoja ja meillä on esimerkiksi kopioston kanssa sopimus siitä, että miten me voidaan arkistoida ja jakaa näitä tämän tyyppisiä aineistoja, että meillä on lisenssit siihen kunnossa. Niitä ei kauhean paljon ole, ei niitä ole kauhean paljon vielä tarjottukaan, mutta tässä kun me on esimerkiksi tutkittu tätä laajentumista humanistiselle puolelle, niin siellähän niitä on selvästi enemmän. Ja niissä on yleensä aika paljon myös tekijänoikeudellisia kysymyksiä, joiden selvittämiseen menee paljon aikaa. Että tästä niin kuin tulee taas ne resurssikysymykset sitten aika pian esiin, että kuinka paljon me voidaan laittaa. Mutta periaatteessa se on mahdollista ja varsinkin teknisesti se on hyvin mahdollista. Muut kysymykset saattaa rajoittaa. Oikeastaan vielä voisi jatkaa noista kuvista, että sinällään siis niiden saatavuus pitkälti tarkoittaa sitä tutkimuskäyttöön saatavuutta silloin, kun puhutaan siitä kopioston aineistosta, kyllä, että niitä ei voida kuvapankiksi sinällään ryhtyä tai sanoa niin kuin lehtiä jakamaan digitoidussa muodossa vapaasti kuitenkaan, että se törmää jo sitten tekijänoikeuspuoleen ensisijaisesti.
siitä on niin hyvä jatkaa vielä muutamalla sanalla siihen pohtivaan, koska siellähän tavallaan on tämmöistä tekstiä, joka on joskus ollut jonnekin printattuna ja nyt se on tuolla tekstimuodossa, niin sen voisin tuosta poliittisten ohjelmien tietovarannosta todeta, että siellä on niin kuin lähdetty siitä, että nämä on poliittisten puolueiden julkisia tekstejä, niin niitä on sitten digitoitu, mutta me ei sieltäkään jaeta niitä originaalikirjasia tai lehtisiä, mistä ne on tehty, ja sieltä on kuvat vastaavasti poistettu, että siellä on se tekstisisältö. Ja sitä aika paljon käyttävät nimenomaan myös toimittajat, että aina kun siellä on tekninen häiriö, niin sitten esimerkiksi Ylen poliittisesta toimituksesta tulee posti, että nyt ei pääse puoluearkistoon. Ja tämä on niin kuin, se on semmoista meidän ehkä ei niinkään välttämättä tutkijoille ainoastaan suunnattua palvelua. Se, mikä on niin myöskin meille tärkeää ja sinällään mun mielestä nykytilanteessa koko tiedeyhteisölle on tärkeää tieteen popularisoinnin puoli, että pystytään tekemään näkyväksi niitä asioita, mitä on saavutettu aikaan ja, tai mitä on saatu aikaan ja saadaan niin kuin sitä kautta rakennettua sitä pohjaa, että kyllä tätä hommaa myöskin pitää jatkossa rahoittaa, että tämmöinen niin kuin osaaminen on olemassa ja se tulee näkyväksi.